Oikeesti, miksi mä jännittää näin paljon? Mitä paskaa? Hello! Tervetuloa mun uuteen videoon. Ja nyt ollaan jännittävän jutun äärellä. Nimittäin, tänään mä aloitan mun kanavalla uuden sarjan, jonka nimi on Ei enää sitku. Okei, en oo ihan varma tosta nimestä, mutta mennään nyt sille. Ainakin hetki. Sarjan ideana on siis, että me tehdään päivittäin juttuja, mitkä saattaisi auttaa vitkasteluun. Mä oon tosi hyvä vitkastelussa, ja jos nyt joku ei tiedä, mitä tarkoittaa vitkastelu, se on tämmönen toiminta, mitä sä teet, jolla sä viivytät sitä, mitä sun pitäisi tehdä. Tai sä et tee yhtään mitään, koska sä et halua tehdä sitä asiaa. Tällä on myös ihan oikea nimi, prokrastinaatio. Voitte vaan kuvitella, että mun meni 5 minuuttia, että mä opettelin lukemaan, että miten toi sana oikeasti lausutaan. Ja se oli vielä suomeksi. Varsinkin mulla itellä on tullut monesti semmoisia tilanteita, missä mä oon vaan vitkastellut, enkä mä oon tehnyt sitä mitä asiaa, mitä mun on oikeasti pitänyt. Vaikka se asia on ollut semmonen, mitä mä oon oikeasti halunnut tehdä. Joten mä todella toivon, että tää sarja tulee auttaa sua, koska jos joku olisi kertonut mulle tästä lukiossa, niin mun maailma olisi muuttunut. Koska mä tiedän, että iso osa ihmisistä kamppailee tämän vitkuttelun kanssa. Joko se viivyttää kouluhommia, työjuttuja, omaa harrastusta tai jotain semmoista, mitä sä oot halunnut tehdä pitkään, mutta et oo vaan uskaltanut. Meikäläinen, kun puhutaan YouTube-aloittamisesta. Joten toivottavasti tää sarja auttaa sua ja inspiroi sua tekemään niitä asioita, mitä sä oikeasti haluat tehdä, ja jättää se vitkastelu pois. Ja samalla mä itse etsin keinoja, millä tavoin mä pystyn vähentämään tai ehkäiseen vitkastelua. Koska siis uskokaa tai älkää, olen vitkastelumestari. Siis jos te vaan tietäisitte, että kuinka monta juttua mulla on jäänyt tekemättä vaan sen takia, että mä oon vitkastellut. Mä uskon, että usein syynä vitkastelu on se, että odottaa parempaa hetkeä tehdä se juttu. Tai että on helpompi tehdä se juttu. Tai että mulla nyt ei ole kaikkia avaimia tähän juttuun, mitä mä rupean tekemään tässä. Että mä ootan ne sit kun mä saan ne. Ja believe me, mä ajattelin tälleen YouTuben aloittamisesta noin 10 vuotta, joten voin sanoa, että olen tämän asian ekspertti. Se, että odottaa täydellistä hetkeä tehdä asioita, ei välttämättä tule viemään sua elämässä yhtään mihinkään. Ylipäätään se, että sä ajattelet, että sun pitää pysyä sun oman mukavuusalueen sisäpuolella, että sä pystyt tekemään asioita, mitä sä haluat tehdä. Noi kaksi ei aina korreloi yhteen. Sun pitää välillä astua sun mukavuusalueen ulkopuolelle tehdäksesi niitä juttuja, joita sä oikeasti haluat tehdä. Ja nyt päästään itse tämän videon tipsiin, eli miten mä vähennän tätä ajattelua. Ja tää on semmonen, mikä mulla on toiminut aika monesti, mutta sit mä välillä unohdan tää olemassaolon ja sit mä vaan vitkuttelen. Mutta tänään ei vitkutella, tänään tehdään asioita. Koska mä vien sut mun kanssa tiskaamaan, joo, usko tai älä. Koska, pieni pohjustus. 2 kotityötä, mitä mä vihaan sydämeni kyllyydestä ja mieluummin haluaisin mennä hauta-arkkuun ja tulla haudatuksi 6 feet underground. Ne jutut on siis tiskaus ja imurointi. Koska juman kautta mä sanon, että ne on semmosia asioita, mitä mä en oikeesti tekis hirveän hevillä. Mutta toisaalta ne on semmosia asioita, mitkä sun pitää oikeasti tehdä ja jotka on yksi tärkeimmistä kotitöistä, koska muuten sä elät sikolätissä ja that's not fun. Joten nyt sä varmaan mietit, että no mikä tähän voisi auttaa? Tähän auttaa se, tai ainakin mulla on auttanut, että sä laitat ajastimesta tietyn ajan, kun mulla tulee koko ajan englantia päällä. Tähän auttaa se, että sä laitat sun puhelimesta tietyn ajan ajastimen päälle ja sit kun se ajastin soi, niin sit sä oikeesti meet tekemään. Sulla on se pieni hetki aikaa miettiä ja vitkutella sitä juttua, mut sit kun se ajastin tulee, niin sit sä meet. Ja pienen lisävinkkinä, laita sun puhelimen äänet täysille, niin sä oikeesti saat sydänkohtauksen ja meet sen sydänkohtauksessa kanssa tiskaamaan niitä tiskejä. Koska believe me, se toimii. Vaikka sä saat pienen sydänkohtauksen, niin se on silleen vörtti. Kinda. Joten nyt lähdetään tiskaamaan ja sä tulet mun mukaan. Let's go! Tervetuloa mun keittiöön ja kuten näette, täällä on aika paljon tiskiä. Joten soon, kunnes tää mun ajastin loppuu, mä rupean tekemään noita ja mä laitan teidät katsomaan, kun mä teen. Mä en tiedä, oliko tää ehkä paras esimerkki tähän ekaan videoon, mutta kunhan te catchatte tän idean, niin tää toimii oikeesti kyllä. Ja let's go! Let's go!
Mutta näin, mä tiskasin. Oikeesti tiskasin. Mitä? Mä en oikeesti... Tässä on samalla teille videoita ja samalla mä pystyn tekemään itseni hyväksi asioita. Esimerkiksi se, että mun ei tarvitse syödä paperilautasilta tai likasilta astioilta. Ja jollekin tää saattaa kuulostaa semmoiselta ajatukselta, että no mitä ihmettä, tiskaa vaan ja get over it. Mutta let me tell you, täällä on ihmisiä, jotka oikeesti ei näe sitä noin yksinkertaisesti. Minä mukaan lukien. Mut kiitos kun sä teit tänään yhden jutun, mitä sä oot pitkään jo miettinyt, että sun pitäisi tehdä. Ja me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoit videon, tilaa kanava ja laita samalla ne ilmoitukset siitä päälle, niin sulla tulee ilmoitus, kun mä lataan uuden videon tähän sarjaan. Nähdään seuraavalla videolla. Moi!